Ovatko laitteesi varmasti energiatehokkaita? Sähkölaitteiden ylikuumeneminen voi johtua monista syistä. Useimmiten syynä ovat löysät tai syöpyneet liitännät. Myös sähkön laadun ongelmat, kuten epäsymmetria tai harmoniset yliaallot, voivat aiheuttaa voimakasta ylikuumenemista. Tämä on merkki sähköenergian tehottomasta käytöstä. Fluke-lämpökameroilla havaitset ylikuumentuneet sähkölaitteet, kuten kaapelit ja moottorit, ja pidät energiakustannukset alhaisina. Fluke 435 sähkönlaadun analysaattori kertoo loistehon, epäsymmetrian tai harmonisten yliaaltojen aiheuttaman hävikin määrän ja sen kustannukset. Fluken AutoBlend-toiminnolla voit yhdistää valokuvan ja lämpökuvan sekä selvittää tarkasti, mikä kaapeli on vaihdettava välittömästi. Harmonisten yliaaltojen aiheuttama ylikuumentuminen voi olla vakava ongelma. Ylikuumentuneista kaapeleista otetuista lämpökuvista saadaan erilaista tietoa. Tasainen lämpötila kaikkialla kaapelissa on selvä merkki ylikuormituksesta, epäsymmetriasta tai harmonisista yliaalloista. Fluke-lämpökameroilla havaitset sähkölaitteistosi tehoa laskevat tekijät. Fluke 435 2-sarjan sähkönlaadun analysaattori kertoo sinulle niistä aiheutuvat kustannukset.